korva vähän sattuu. No niin. Ja me olemme täällä missä me nyt ollaan? Bangkokissa. Ja täällä ei ole lunta ymmärrys. Ja ollaan lähdössä sitten aamupalalle. Pyörähdettiin aamupalalle, joka ei ollut kyllä hyvä. Ja pyörähdettiin myös kaupassa. Ja nyt kohta vaihdetaan, tai lähdetään tästä ja vaihdetaan hotellia. Että. Mutta jonkun ne varaa sen tien, mikä. Eikä tee mistään, eikä tee mitään. Nyt on saavuttu seuraavaan kohteeseen. Ja. Tultiin tänne tuktukilla. Mutta Hanuku Matti ja tuo äiti ei kävele meen. Joo, no nyt tässä kävi niin, että se oli ylipuutettu se meidän hotelli. Ai no nyt tässä kävi niin. Niin, eli en mä päästä sinnekään. Ja nyt me odotellaan tässä vähän, että hommaamme meille uuden hotellin. Mä ajattelin, että mä itse en tiedä, mitä me tehdään, en tiedä, mutta... Ollaan elämämme retkellä. Mä yritän etsiä meidän seuraavaa hotellia, mikä nyt toivottavasti olisi semmoinen, mihin voitaisiin jopa jäädä. Ne olisi hirveän fantastista. Mutta ei tiedä, mihin suuntaan pitää mennä. No hotelli löytyi, mutta saa nähdä minkälainen. Halutaan käydä kahtomassa. Nyt meillä on taas hotellihuone. Ja todennäköisesti nyt sun on tuolla. Nyt todennäköisesti pysytäänkin tässä taas vähän aikaa. Mutta sitähän ei tässä koskaan tiedä. No niin, nyt on asiallisia kuvia. Kiitos. Niin joo, kiitos. Nyt ollaan nimittäin sumpussa. It's breakfast time. Ollaan taas elämämme retkelle taas vaihteeksi. Montako kertaa tässä vlogissa sanotaan elämämme retki? Niin. Me ollaan myös lähdettiin semmoista Siri Rain Medical Hospital, eli semmoinen sairaala, mutta niin kuin museo on siellä, missä on kaikkea epämuodostuneiden ihmisten säilyttyjä ruumiita ja kaikkea tosi ällöä. Mutta me lähdetään settiin sitä, että jos päästä sijana siellä. Tosissaan päättää nämä vlogit, tai niinku tämän vlogijutun. Mutta sori, nämä oli vähän tämmöisiä sekavia, koska mä aina tietysti kun lomalla olin, niin unohin vähän niin kuvailla, että ei ollut sitä päätäkään häntää, mutta toivottavasti saitte nyt jotain irti näistä lomapätkistä. Ja nyt mä olen täällä kotona taas poikien kanssa. Ja laittakaa peukkua, jos tykkäsitte näistä Thaimaa vlogeista, ja tilatkaa kanavaa, ja palataan tässä normaaliin videorytmiin, kunhan mä saan mun normaalin elämärytmin takaisin, kun mun aivot on vähän niin kuin Thaimaa-ajassa vielä, niin mä oon ihan koomassa. Mutta kiit kun katsoit Thaimaa-vlogit, tai ainakin tän, ja niin tosiaan peukkua, tilatkaa kanavaa ja nähdään taas. Joten moi moi!